En ole koskaan laihduttanut itseäni, että on ollut ihan tyytyväinen tähän painoon ja ulkonasuun, mikä minulla on. Vähän sitä olisi halunnut olla missä. Kuka hyvänsä. Mä en väitin, miten mä vaikka vanhaa ajan näköinen olen, niin olen. Siihen ei voi mitään. Jos ei satasen mummolla jossain väskyt roiku, niin se ei ole enää satasen mummo. Olet siinä kun on pienen kokoinen, niin se on ehkä ollut kaiken pahempi. Siis ihan työn kannalta ollut aikanaan. Ei sitä nyt ole enää mitään harmia, mutta silloin nuorempana olisi pitänyt enemmän jaksaa. Nykyään nuoret käy paljon kauneusleikkauksista. Mitä ajattelet semmoisista? Sanoisin, että hieman turhan päivästä. Jokainen meistä on yksilö ja jokaisesta meillä on positiivinen puoli ja negatiivinen puoli. Ja nuori ihminen on aina kaunis. Jokainen nuori on omalla laillaan kaunis. Tuossa 70-80 jälkeen niin pitää olla aivot valmiina siihen, että mä varmistyn. Mä lyhenen, joko lihon taikka laihdun, mutta rumeenen. Tää pitää olla niin kuin itselle valmiiksi selvitetty. Helpottiko ulkonäköpaineet sitten jossain vaiheessa? Joo, tää vanhuus sen teki sitten.